You have time to take a day off? Hardly. You have a meeting with the mayor coming up soon. Mayor? When did I make that meeting? You didn't. I did. What for? Toivottavasti nyt on edes hyvät setit. I thought the Saints would like the same opportunity. You're worth helping? Hyvät tehtäväsetit. Believe me, he's worth it. Onne. Poliisit vaan kylmäks. Ja mun olen aita vitun Stag. Mä auton ihan ruoska. Tää on Terminaattori-auto. Ei kiinnosta. Mullakin on Terminaattori-auto. Ei ees oo. Oh. Tää on one and only. Juu, toinen on Terminaattoria nähnyt. Me pitää mennä moikkaan pormestaria. Jep. Saa saavuta. Mennäänkö ja vittu, tässä on ihan sama mikä auto sulla on. Kaikki kulkee samaa vauhtia. What are we waiting for? We're not walking in there until you promise to play nice. Are you serious? Repeat after me. Don't fuck with the mayor. Look, sweetie, I'll fuck with whoever I want to fuck with. I mean, who does this guy think he is? Viola, is this the kid you were talking about? Onks tässä vitu... King Reynolds? Oh. Who else could keep... Ja Burt Reynolds. Me. Besides... Miks pittu se on pormestari? Sir, I'm a huge fan. Excuse me, honey. Viola says the Saints are the new game in town. Missä paskaleffoissa toi on ollu? Vaikka miss. Yeah, great. Ei oo. Sen mä muistan, että se on ainakin tossa... Mikä se on pahiksena tossa saatana aina? Missä on se oranssi auto? Duke of Hazardissa. Niin joo, siinä. I'll tell you about it later. You knew about this? So what do you say, kid? That cleanup ain't exactly in our wheelhouse, but eh, we'll give it a whirl. Aren't you worried about pissing off Stag? You're acting like I never had to outsmart a paramilitary organization before. Call me when it's done. Uh-huh. Oh my god, this guy is fucking awesome. Stop being a fanboy. Sanoks se sulle fanboy? No. Vaikka sä oot tyttö. No niin, mutta mulla on fileen sijasta kukko. Kiva. Ei ollu niva. Not sure this was the best idea. It's too late now. Tuo kyyhti. You don't back out after agreeing to something with the mayor. I could never let her down. Tule! Mikä vittu? What's the plan here? Tule nyt vittu kyyti. Tää on niin vammainen, kun tää pitää tulla auton kyyti. Shoot them until they stop moving? No niin, nyt kovasta päästä. Onneks se on pitkä matka? Vittu, täällä on kyllä hieno asu. Ja vaikea osua. Ja slimi vai? Jep, tohon auto. Oho. Auto ei tullut mitään jälkeen. Noni. Meni vittuun sit eestä, kiitos. Oh yeah. Heard from my contact in Stag. There are three containers leaking the virus. Joo, toi on zombialue. Oh yeah. Be submerged in water to be neutralized. Think you can handle that? I have the perfect tool for the job, courtesy of Stag. Tuo kenäköinen naamari. Tuo reikku niinku ilmassa, et siinä ei mitään ilmafiltteriä tai mitä. Jep. Noni, kato tän oikealle. Dawn of the Dead. Oliks noin osaa kävellä, tai siis niinku... Tippuu ekasta kuulasta. Mitä vittua sä nyt mua ammut? Mitä, en mä oo sua ampunut. Etpä. Okei, niitä ei saa tuhota ilmeisesti. Ok. Ammu ekana haulikolla sitä. Niin. Hyi saatan, mun perässä oot suonempia. Hei, nyt on vittu... Auta! Tää puree mua. Noi. Mä mietin vaan kun zombiapokalypsen, eiks meidän pitäis taas olla dildolla? On mä nyt dildo tai jotain. Niin tulee takaakin ihan vitusti. Varo! Ei paljon pelata. Vittu matkin tähän sun dildon. Tääkin on parempi kuin vartseeta. Jep. Mitä näille pitää tehdä? Mitä näille pitää tehdä? Mikä submerke? Mitä näille pitää tehdä? Hmm.
Meillä on tuossa yhdessä asiassa loppumattomat painokset. Vai pitääkö tällä vitun megapuaskalla vetää? Mä vetän sen. Mä vetän sen. No näköjään joo. Tällä vitun vete. No. Sitten on tuosta ihan vitun kaukaa pitää hakea muuta. Mitä vittua? Ne puree mua. No mä sanoin, että ota se tindo. Tuma nauraa, toivottavasti kuolet sinne. Hyi saatana. Mä oon dead. No tuu nyt vittu tänne. Sä jäät mutaan. Niin tulee ihan vitusti. Tää on kyllä ihan jees. On. Kerrankin joku kiva tehtävä. Zombiat on aina cool. Pitkästä aikaa kiva tehtävä. Jep. Jos tehtävä on zombieta, ei se voi olla huono tehtävä. Jep. Kautta peli. Ellei kyse on vartsetasta. Tää on ihan vitun siisti tulee jotenkin. Ai saatana! Vitun mustalainen. Ja pitääks meidän täältä asti vitun saada toi? Toivottavasti ei. Mitenhän tässä sanotaan? Kill zombies tehtävä. Ok. Mikäs tuo kaukana? Aa, nyt sinne pitää mennä. Oho, pikkasen tuossa takana näitä zombie. Aha, tulla! Joo. Mä halusin vaan tappaa näitä zombieitä. Oi saatan, mitä? Nyt yhtäkkiä teleporttaa tähän vitusti. Jep. Se mun äijä vittu. Sun perässä joku mega zombi. Mega? Joo, se on iso läski. Mä oon kyllä aika... Missä vitussa sä oot? Perässäs. Sä oot ihan vitun kaukaa. Ja niin tossa on fädäsi. Vittu niitä on paljon. Jep. Vähän liekkiä sinne. Ai saatana, mä jäin liekkiä. Jari sillan vaan liekässä. Vittu naastia. Liekki teho kyllä. No voi vittu. Tulee. Pitää koittaa... No niin, voi vittu, sä ammuit sitä. Just olin sanomassa, että pitää koittaa olla ampumatta sit. Tuu vamman. No siinä on nyt zombit, mä katson, että ja alusta. Ei ku vittu on, jos päästään suoraan tonne toisella. Jep. Slimin mummo. Ai vittu! Toi sun liekkiase on kyllä ihan pitu hanneksesta. En mä ois ampunut liekkiaseella. Ei mulla oo panoksia siinä. No joo, hyvä. No ei tekaan nyt tosta kyllä syttyy palaa. Syttyyköhän tosta vitu laserpyssystä palaa. Ei nää ainakaan mitä mä nyt on ampunut, niin... Tiu tiu. Vähän on enemmiset zombiä nyt. Wow. Autta! Ui, se on sun perässä, on zombi. No toi meidän oma muija jää tonne jalkoon ihan vitusti. Pitääköhän sitä jotenkin suojella? Ei, on ei, sillä, ei sillä ainakaan healthi baariin.
Ei pitu homo. Juoksee. Mene vittuun, oli semmoista. Nyt toi huorokin pääsi. No tuo on toi fat fuck. Ai niin, älä vittu ammu sinne päin. Yrittää hoitaa homma sillä, ettei tarvis... No niin, se kuoli se vitullansa. Nyt vaan käyttää mä tätä... Mä palaan yhtäkkiä taas jo, jostain kumman syystä. Käyttää vaan tätä... ...ilma-asetta. No tässä hoida sääs tällä kertaa. Joo. Protektaa mun ballsit. No yritän. Se on siellä. Tulee. Meidän maskit on hajalla. Sitten juosta. Vittu noin jaksaa josta lujaa. Jep. Joo, tää kuvaruutu vähän menee tottaeksi epäselväksi. Mm. Voi pitu huora mummu, painu nyt helvettiin sitä saatana. Miks se taas ihmeen palaa? No jotenkin... No liiku nyt saatana. Tässä oli meidän vanhat mestat, muistatko joskus? Niin oli joo. Teeks mä suojella jotakuta, niinku näet? Onko se meidän muija nyt tuo pulassa? On varma, saatana huora. Lauttaa. Ding ding. Just leave me behind. Ala tulla. Kertokaa pojalleni, että... Muija juoksa. Kertokaa pojalleni, että minä rakastan häntä. Olen 100 kertaa raskana omalla isälläni. Miks tää muija seisoo vittu tässä? Mihin meidän pitää mennä? Tuhotaan näitä. Pitää seurata tuota vitu horoa. Nyt se lähtee takaisin. Mitä vittua? Mennään tänne... autopaikkaan vaikka. Tulisiko se huora? Hän nyt sanoo, että vittu olko pukaan tässä. Kun ei se tajua tulla tuolta... väliköstä. No kun ei tästä väliköstä edes pääse. Noin. Noniin, ämmä. Tuus täältä näin. Tuu tähän näin, missä mä oon, jos se tajuis tulla. Ootas, mä kokeilen ampua tällä aseella sitä, jos tää lentäis sinne. Olisiko se työnnettyy tosta reiästä tällä aseella? Ei. No tuu tänne näin, niin se vitu juoksee tänne täältä. Joo. Mennään tänne takaisin päin. Sinne se vittu jää kököttää. Voi vittu mikä peli. Pitäisikö meidän tappaa? Hei, nyt se meni tonne korjaamaan. Noni. Sieltä oli fat fuck. Jep. No missä mun laserpussi? Parit sekuntia varmaan pitää kestää. Jep. I'm getting hungry. Mitä se pitäis tehdä sitten? Go to Viola. Noni, nyt tonne sit toi viimeinen paska. Täällä on joku siviili. Missä? Ah, se on tää varmaan kaupan työntekijä. Oliko se ihan elävien kirjoissa? Oli siis, joo. Nyt ei jätä tuota vitun neikerin jälkeen. Oh,
How are you so calm about this? Like zombies? They're always the same, squishy when shot. Like you've ever dealt with a zombie before. So, tämä on kyllä hyvä ja kestävä tää laserpyssy. I didn't say anything. Toppaakin yhdestä. Hei, onks se jossain se tynnyri? Tossa. Tossahan se on. Mene sen ampuun sen. Vittu! Tapanoit saatana dildoja ympäri. No joo, mä oon liian keiseen, mä hakataan. Mä en uskalla oikein hirveesti ammuskella, kun ne... Mä oon ihan just ja vettu siis. Noo. No niin, lähdetään vittuun tää. No niin, se on edes pikkasen John B. Mapista kattelun päivällä. Ihan just perille. Oh yeah. Me autoilla. Joo. Hei, nyt tä... Vittu, nää hakkaa mua! Noin, nyt onko syömään mua. Vittu, nyt saatana ne kerran. Eikö sä haluu päästä tänne autolle? Noni, ootko sä nyt täällä? Oh, kumpaa ootas? Mun mielestä voitais ottaa toi, et saadaan ne swattipaska. Jos toisaalta saa jotain zombikavereita, niin on vittuja muualta kiinnosta. No zombiakaverit vois olla ihan jees. Hauskoja ainakin. Well. No ihan sama on tänne vitu. Swattihomot. Pitäisikö mä ajaa tonne vetää? Juu. Mä en ainakaan mennyt veteen. Mä menin. Vittu kun nää nyt kossis. Commander, what the hell are you doing? There have been some complications, Senator. Complications? Don't talk to me about complications. I want results. You want results? Then authorize the use of the Daedalus. Since Congress got on board, Homeland Security would never approve it. This is out of control. I am coming to... Master Chef. Zombies and Monica Hughes? Shit. Uff. Se oli aika kuumattava. Se oli ihan jees tehtävä. No nyt meillä on kaverina Burt Reynolds. Tässä vatti backupi. Kato, saatiin toi kaasunaamari. Eteenpäin. Joo. Miva. Miva Lima. Mutta missä on Miva ja Slimi? Once beaten brains. Okei. Sean, to get a hold of you? Look, don't take it the wrong way, but I don't do sports bars. We need to work out how we're gonna deal with Kilbane. No, and I want you there. Okay, I'll see you at the Broken Shillelagh. I'm always on when it counts. Mä oon sun aina perin. No niin, ootko täällä alkoi joku pitu lasersota? Joo, joo. Okei, nyt on nopea auto. Tuma on hyvä ajo. No, siinä meni rengas. En osu sun muuttu, mä oon hyvä. Mä oon ihan vitu hyvä. Vitu paska. Voi vitu huora nouse. Kato isää siihen. Kutittaako sun peräreikä? Ai kun kivasti. You wanna hurt Kilbane? You gotta hurt his reputation. So what, we humiliate him? Can we just kill the bastard? Take Kilbane's mask and all that's left is Eddie Pryor.
It's worse than killing him. No, this is more Angel's thing. Kilbane would never agree to fight Angel. He's more scared of Angel than me. Yeah, no offense, but you're kind of ridiculous. Relax. You're gonna look hot in the speedo. Mitä? Haukkuuks toi mitä naurettavaks? Tuski. Jaa, Miva. Miva. Mikä vitun pyssy tää? A rocket launcher would be more practical. These are supposed to look like accidents, remember? Details. The range on this gonna work all right? Reassuring, Kinsey. Aseen kaupan nimi, minkä nimi on Friendly Fire. Why wouldn't Kilbane fight you? Those are better than him. So he'll fight me instead? If there's no more contenders, he'll have to. Onks sä oikealla vai vaan samalla puolella? Mä lennän. Sä lennät? Joo. Tuolla on pikkasen vihreätä savua. Jep. Tätä jossakin määrin lähestyy loppua, koska tästä osa meistosta on jäänyt sillä niinku, että ei voi mennä enää. Nyt en mä tiedä. Tuskin me tonnekaan palataan enää niinku näissä tehtävissä. Kyllähän varmaan siis voi mennä, mutta niinku tehtävien puolesta ei olla palaamassa. Niin. Päästäänkö me nyt painimaan? Mun pitäis tätä pyssyä käyttää jotenkin. Joo, ammu siihen autoon. No heti kun pystyis. Liiku vähän. Vasemmalle. Taaksepäin. Miten tää niinku pitäis toimia? En mä pysty ampuun siihen vasemmalle. Vasemmalle. Menen ihan lähemmäks. Noni. Nyt mä pystyn ajamaan. Mihin mun pitää mennä? En pitää lentää nyt lähellä tota. No niin pitää. Mihinkään vittu mun pitää mennä? Tuossa on joku uusi kauppa aukes tohon. Run over. Siis mitä vittu, pitäis mun tappaa jengiä vaan? Joo, näkyy. Mulla lukee vaan, että pidän lähellä. Mun pitää tappaa siviilejä. Tulis nyt vittu niitä siviilejä jossain. Mä yritän vetää niinku ihan tosi lähelle tuota. Joo, no, no. Okei, nyt pitää mennä tuonne bensiksellä, heitä ukemit. Mitä hitto, mulla on vaan lukee, että pidän lähellä tätä. No niin, niin, siis mä ajan tätä autoa. Mikä täällä alhaalla? Aa. Kun mä ajan tuota autoa sen vitu härvelin kautta. Jaa. Niin siellä on ne kundit kyysissä. Niin. Jaa, tuon tällänen. Se on hyvä, kun mulle ei niinku tuu mitään muuta kuin vaan tälle ennen lähellä. Niin. Pysy se yhteiskunnassa. Onko vaikeeta? No onko ihan niinku takaisin kuvattu? No, kunhan saa vaan pysyt perässä, niin ei mitään ongelmaa. Juu. Alle 100 metriä, niin nyt ei huvita kustaa. Okei. Okay. Crash in the fuel pump. Sitten räjäyttää se auto. No, tehty. Tehty. Okei, okay, nyt vaihdetaan mennä. Next on the list is... Christopher the Cobra Johnson. He should be on his boat now. We talking dance bars or seals here? Eiks tää nyt vitu vikinä vois loppua? Breaking news. Minutes tästä helikopterista, mutta niin pois. Häh? Tää vitu helikopteri huutaa tällaista piipitystä. Varmaan niin paskana. His body is being pulled out of the fiery wreckage as his career ended at a dead end. This is Jane Valderrama with a breaking news report. Ja tää helikopterikaan mikä älyttömän nopee oo. No ei, pääsee linnun tietä. Mä olen kanssa kyllä sanoa ihan samaa, että ei tää kyllä niinku mikä maailman nopein laitos on. Baby.
Enemmän vasemmalle. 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 No hyvä. Great! Okay. This boat's defective! I want my money back! Pitää crashata varmaan tänne vitu ranta. Joo. They promised me boating was safe! Dangerous to party near the water like that. Not as dangerous as helicopters. Trash Can Teddy is on a sky tour of the city. You're kidding, right? No, you're ready. Tää tehtävä jälkeen varmaan vois vähän lopetella. Ja taas uutisia. Breaking news. Blood have chummed the water of Steelport as two boats lost control within minutes of each other, resulting in the deaths of the drivers, other crews, and partygoers on a narrow bridge. Is this a boating stunt gone horribly wrong? Or is death smoothing out a wrinkle in his design? Sit sillä vaan, sillä Robellilla. With a breaking news report. Oikealla, missä oikealla. Tuo jo. No niin, mä sain sen. Ootas vähän, mä käännän tän. Joo, mennä vaan. Ui vittu, sä sit käännä. Mene vaan. Menen. Mihin sun pitää mennä sillä? Suoraan eteenpäin. Onko se toi edessä oleva helikopteri? Varmaan. Sieltä hyppäs äijä. Headed for the trash now. Next? I've saved the worst for last. El Presidente. On tääkin mielenkiintoisempi kuin ne alkutehtävät. Ajat tankilla ja tuhoa vaan paskaa ja... Nyt on Tron. He's with Stag. Stag has tanks. Viikin peliä nää. On tässä kyllä paskaakin tässä pelissä aika paljon. Mun mielestä niinku puolet tai siis 80% tehtävistä on ollut ihan turhaa paskaa. Viiro. As yet another mechanical failure resulted in a fatal mid-air helicopter crash. Oho, ja. Citizens of Steelport, a word of advice. Pull over now. This is Jane Valera with a breaking news report. Tosta vaikka. Noi. Se hajoo ko. Ja mun vaunu vaan. Niin sillä on alle puolet healthia. Noin, se räjähti. No mä pystyn ottaa aina uuden vaan vasemmalle. Me helikopterikin räjähtää kohta. No. Mä kuol. Voi morjes. Toivottavasti päästäis nyt ehjänä. Tää heti siinä alussa hajos, kun mä vittu hylmäilin. Yllätys. Toivottavasti olis ehjä. Niin ja toivottavasti tää nyt alkaa sitä vittu viimeisimmästä jutusta. Niin. With zombies devouring our neighbor's brains and Stag seemingly powerless to stop, Steelport was in a desperate plight. Mayor decided that desperate times call for desperate measures and enlisted the help of the Saints to combat the undead menace. Though details of the Saints anti-zombie campaign remain sketchy, not even the Walking Dead. Mä en tiedä, pitääks tässä niinku vaan ihan samaa, että kuinka paljon täällä tuhoa. Okei, mä tuhoutuin. Toinen vaunu. Noin. Mistä sä sen otit? Tuolta. Okei, toi yksi vaunu mun pitää saada tuhottua ilman. Mikä vittu tässä on, kun tää on jumissa? Siinä on jotain betonia. Ok, tää tuhotu noin nopeasti. Sitten vaan liiku johonkin päin, niin saadaan uutta. Noni. Essä tuhot. Okei, okay, olisiko tää nyt vittu jo tässä? Ladies and gentlemen, the Stillwater Butcher has graced us with their presence. You want to fight the best? You fight me.
The best. The best is beating Sway the Spider God in a Tijuana scaffold match. The best is defending the world title 13 times in one night. The best is winning a last man standing match with two broken legs! Trust me, little Icarus. You're foot to the sun. Oh my god, quit being a bitch and put your mask up. If you want to be broken by the walking apocalypse, I will gladly oblige you. Oh yeah. Mitenköhän tääkään niinku liittyy mitenkään tähän, että toi haastaton taistelu, että tapettiin ihmisiä. Mä en vaan tajua. En mä aika. Niin, mitä toi äskönen liittyy tähän? Miksi me voitu suoraan tulla tämän tyypin niinku puheelle vaan? Niin. Onks täällä joku peliluola? Mun vissiin, käydään kattoo. Oho, ei täällä oo ketään. Mehän ollaan oltu täällä joskus aikaisemmin riehumassa. Ollaan. Täällä on kaikkia Kill Bane. Tää on Kill Banein huone. Pääseks sieltä jotenkin tonne? Joo. Ei me kai täällä olla oltu kuitenkin. Mitkä oltiinhan me täällä yksi kerta räiskimässä? Eihän täällä on mitään. Tuu, tässä ei pääse pelaa rahojansa. Älä. Vähän niinku borderissa siellä Mad Maxilla. Jep. Sitäkin rullaa on tullut pyöriteltyä pikkasen siinä meinaa. Sitä rullakonetta. Ei oo. Tässä on ku transu äijä. Vai toi muija voi olla. Missä? Tapansa. Onks se ylhäällä vai? Pihalla. Aa. Mä en osaa tätä kasinolta pihalla. Kylmä ei. Onks Kill Bane paras pahis, mitä on videopelissä ikinä ollut? Ei vitu, saa vitun peräsestä. Ketä on paras pahis? Videopeli pahis. Se on kyllä aivan paha. Oh, siinä on aika tyylikäs kolari mun kertoo. Pääsikö ton auton päässä seisoo? Ei. Mutta joo. Tähän vois lopetella ja muistakaa hyvät ihmiset, Slimi on homo. Onks sulla vielä jotain lisättävää? Ei oo. Moi.